Hyvää päivää vaan kaikki, jos on Vioen kasikkasi täällä nyt. Mä teen kolmasosan. Ja jos tää saa... Jos tää saa yhden tykkäyksen, niin mä teen neososan. Koska tuo 5-6, niin mä uskon, että te osaatte sen yhden tykkäyksen pistää. Niin saadaan neososa. Mutta siis me käydään nyt ekasta, ja me käytiin nyt tuossa yhdessä paikkaa. Ja me käytiin autopaikassa. Nyt me mennään Elisaan, joka on sitten samassa prismakeskuksessa, koska mun liittymä on jostain syystä alkanut kallistua. Ja voi olla, että mun liittymä vaihtuu Teliaksi, koska siitä saa paremman. Mutta Elisa on kuitenkin ihan hyvä ja mä en halua sitä luopua. Mutta katsotaan, nähdään ensimmäisen jutun parissa. Ensimmäisenä tulee lankkuperunat, koska... Mä en tykkää kauheasti semmoisista perunoista, mitkä on niinku rapeita. Niin tätä joo. Seuraavana on ananas. Se on ihan hyvää, mutta en ehkä ostais. Joskus voisin ottaa. En ehkä. Vesimeloni, koska mä en tykkää vesimelonista jostain syystä. Niin vesimelonia en ostais. Joskus ehkä saattaisin ostaa, mutta en kuitenkaan. Ootikas. Punaravon pyrstö. Ja liemessä yhyi! Seuraavaksi kaikki tämmöset BBQ-sauset. BBQ on aika paha. Tai itse asiassa tosi paha. Yhyi! Seuraavaksi munkki. Mä en tykkää siitä munkista. Vähän ihmettelen, mutta yhyi. Seuraavaksi tämmöstä. Mä en kyllä muista, mutta Real ruisleipä. En aikoo ehkä ostaa. Tomaattimehua. En varmaan ikinä ostais, mutta ehkä maistaa voisin. Seuraavaksi tämmöset en ostais. Hintakin on aika kallis, mutta en ostais. Katoit videon ja jos mietit, että miksi tää on vähän tämmönen lyhyempi ja huonompi ehkä, niin me ei oltu täällä kaupassa niinku ostoksia, että me oltiin tässä jotakin, mä kuvasin tämän videon. Mutta kiitos, kun katoit, tykkää tilaa. 50 tilaa ja on jo skadaa! Moikka!